Väittäisin, että siellä oli kyllä nyt kävi kuoka jaottamassa meille varmaan tähän. Koitetaan uusiksi. Vaikka nyt ahvenvehkeillä tässä jikaillaankin, niin eihän se kuhakaan pahitteeksi olisi. Jarroa avistuksen tiukemmalla vielä. Tällaiset on aina mukavia ahvenen kalastuksen sivutuotteita. No nätisti se oli tässä kiinni. Näin. Pistettiin se vielä kasvamaan. Koitetaan jos loppureissusta saadaan parempi kala vielä. Savakin Paddle Tail ja Okuma Pro Purse. Vaikuttava jigivapa.